Moikka vaan kaikille! Ja ihan tähän videon alkuun niin voin kertoa, että siis tervetuloa mukaan seuraamaan tätä Team Fortress 2 pelailua. Ja mun nimi on Vegaspy. Ja lähdetään pelailemaan. Tässä on siis 10 eri kenttää, tämmöistä vaihtoehtoa näissä tehtävissä. Tää on Touch Break, Pommilasti, Kukkulakuningas, Hyökkäys kautta puolustus, Pommilastikisa, Komentopisteet, Lipunryöstö, Erikoistoimitus, Miesvoiman ja satunnainen, että siitä voi arpoa sen. Mutta mennään nyt mun suosikkiin, eli erikoistoimitukseen. Ja tää on tosiaan mun suosikki näistä, mitä tässä näitä tehtäviä on. Ja tosiaan, tässä on 9 eri hahmolokkaa. Täällä on Sniper, Scout, Pyro, Spy, Heavy, Engineer, Soldier, Medic ja Demo. Ja nyt pelataan tänään Spylla. Ja Spy on mun niinku 4. eniten pelatuin hahmo. Mä oon pelannut eniten Sniperilla, eli tarkka-ampujatyypillä. Ja mä näytän nyt sen Spyn aseistuksen, mitä mulla siinä on. Eli siihen kuuluu veitsi ja näkymättömyyskello. Joo, näkymättömyyskello. Ja sitten toi mikä tää on? Revolveri, just niin, revolveri. Ja nyt päästään peliin, itse asiassa, joo nyt päästään peliin, ja elikkä punaiseen. Ja tässä on tosiaan Spy. Eli mulla on tämmönen haamuinen hirvityshattu, kun tämä nimi oli, kyllä. Elikkä suurlähettiläs, tässä on 5 revolveri, kieroilijan kunai, tässä on 1 kunai, eli se on tämmönen, millä voi sitten puhuttaa selkään. Viitta ja tikari, eli näkymättömyyskello, tässä on 5, ai niin, ja sitten punaisen nauhan nauri, tässä on 75 tyhjentäjä. Eli tällä tyhjennetään sitten noita partiotykkejä, joita Engineer tekee, ja vaikka teleportteja ja mitä. Mutta mennään tosiaan, oho, no niin. No ei hirveen kauan kestänyt tää erä ainakaan mun osalta. Ja syynä tähän oli se, että tää erä päättyi. Eli tästä täytyy ottaa salkku ja viedä se tolle raketille, joka on kiven takana. Tai se meni jo. Mutta niinku tonne. Noniin. Hienoa. Terve kaikille. Siis näinkö vähän meitä on? No vissiin. Elikkä nyt mennään siis. Tää on valepuku. Tää on tämmönen. Tässä on valepuku valikko, elikkä tässä voi sitten vetää tällä valepuvulla. Näin. Täältä se näkyy, että minä olen sininen, vaikka minä olenkin punainen. Katsotaan ketä täällä on. Ketään. Hetkinen. Se oli Spy. Sama kuin minä, mutta se puukotti minun selkään. Jotenkin mä osasin aavistaa tän, että tässä kävi näin. No, ei se haittaa. Mennään suurlähettiläs. Se on niinku yksi näistä mukavimmista aseista. Niinku mitä tälle Spylle saa. Katsotaan nyt, mitä tässä, no niin. Ei niinku osaa pelata enää. Mä epäilen, että Spy on vielä tuolla. Tää räiskii pitkin ja poikin! Ei tästä tuu mitään! Siis mitä? Mä en ymmärrä tätä mun pelaamista. Siis tää on kärvennyskivääri, no justis. Se on niinku hienoin mahdollinen juttu, mitä tässä voi käydä. Oli tää, jos tää on kärvennyskivääri, niin tulee tähän kuvioihin. Ja älä vaan me hävitään tää vielä. Kato, se ei oo vienyt. Se ei vienyt sitä. Hyvä. Eli otetaan valepuku ja mennään taas. Ja taas mun puku! Siis ei ole todellista. Täällä on niinku pisteliäs pukeutuja. Siis tää on niinku... Mä inhoan tätä pelaamista tällä hetkellä, koska ensinnäkin toi Heavy on ärsyttävä, toinen mä en saa pelata, 3. No sitä ei oikeastaan vielä oo. Mutta siis tosiaan, niin tää pelaaminen on niinku aivan niinku järjetöntä, mitä mä tällä hetkellä teen. Ja nyt pitäis vielä keretä niinku tekee näin. Ei tästä niinku tullut mitään. Tässäkään erässä ei saatu mitään aikaisemmin. Meillä on pisteitä edelleen 0. Joten en mä nyt sano, että tää hirveen hyvin meni. No yritetään vielä kerran. Vielä kerran lähdetään yrittämään tätä hommaa. Koska tästä ei niinku näitä tule sekoita tiimit. Kyllä. Sekoitetaan mun puolesta. Eli
Mennään taas tonne ylös. Ja pannaan valepuku. Valepuku päälle. Minähän luovutan tämän valepukun kanssa. Minä käytän valepukua. Et vaan ottaa. Kyllä mulla on enää 6. Tai tää helttiä. Täh! Niin just nää tiimit niinku tastettiin just kun mä olin niinku pääsemässä vauhtiin. No. Eipä tuu. Miten? Otetaan taas toi tuttu valeppuku. Hetkinen. Karaduja. Se on mennyt. Noniin. Nyt vaan ottaa. Let's see. Let's see what happened. Et näe mitään. Et näe mitään. Kyllä mä tiedän, että et näe mitään. Saat ihan sokee. Noniin. Missä kaikki on? Vettelen kun näykketään. Hienoa. Eikä tää niinku on kaikkea sitä oikein. No mulla on idea. Mennään tänne kärkkimään. Mennään tänne kärkkimään. Ei! Älä! Älä tapa minua! Älä please! Älä testi! Älä testi! Hyvä. Mä säilyin just hengissä. Tää niinku oli niin lähellä, ettei tää mun pelailu ollut tässä. Tää niinku Älä tee sitä mulle! Kiitos Spy! Ei, Pyro siis. Minä en kiitä itseäni tässä, enkä kiitä muuten vieläkään. Tää on niinku ihan kummallista tämän pelaa. Kokeillaan vielä kerran lähdetään kokeilemaan tätä hommaa. Ja siellä Medikki voittaa melkein niinku Spy. Miten se on mahdollista? En minä ymmärrä. En ymmärrä. Me ei ole saanut yhtään pistettä. Tää on niinku surkeinta pelaamista, mitä mä oon pelannut koskaan. Saatiin niinku jotain aikaiseksi. Ei ollut. Valepuku päälle. Noin. Pyro. Mä en halua joutua yhteen törmäkseen Pyron kanssa. Kiitos ei. Kiitos ei. Jes, saatiin vielä helppoa. Ja toivotaan, että toi tasaantuu tämä homma. Ei niinku muuten tuu mitään. Noniin. Hyvä. Ja Australia vähän sitten. Toi on niinku niin ärsyttävä ääni, että nyt toistaa tota niinku. Hei. Heavy menee tuolta. Heavy meni tuolta. I see heavy. I see. Me saadaan pistettä sitten. Ui sankari. Saatiin 1 piste. Ja 2. Tosta saa 2. Yes. Saatiin pisteitä. Yes. Eikö hienoa? Uploadia minulle. Voitte siellä, sitten kun katsotte tätä videota, niin voitte antaa minulle uploadia, vaikka en minä kyllä niitä omasta mielestäni ole ansainnut. Mikäs toi on? Pistelijän paukuttele. Otetaan ehdottomasti. Ai, se on tämmönen. Tällä siis mut tapetaan niinku 50 000 kertaa. Tuppa. Puukotetaan. Yes! Saatiin vielä piste. Yes! Ja me voitettiin. Tää on niinku niin loistava. Niinku alku oli surkea, mutta nyt niinku vedettiin niinku ihan niinku loistavasti. Tää on siis oikeesti hyvä aika lopettaa tää video. Saatiin pisteitä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muista kommentoida tänne alas. Ja näin. Tilaa myös, jos on vielä tilannut, niin tilaa tämä kanava. Ja kertokaa myös tuolla alhaalla kommenteissa, että millä hahmolla pelataan seuraavaksi Team Fortress 2. Elikkä tässähän oli siis nämä hahmot, mä voin vielä näyttää teille. Tässä on nämä hahmot, eli Scout, Soldier, Pyro, Demo, Heavy
Engineer, Medic, Sniper ja Spy. No Spylla ei enää pelata. Tai voidaan me pelata sitä niin halutte, mutta kertokaa siis tuolla alhaalla, että millä pelataan. Ja se oli Vegas Spy ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!